Tervetuloa pohtimaan pitkäperjantaita Turun Koroisille. Koroinen on alue, joka on niemi ja se sijaitsee Aurajoen ja Vähäjoen välissä. Alkujaan Koroinen oli markkinapaikka, mutta 1229 tänne siirtyi Nousiaisista piispanistuin sekä piispan kirkko. Ja niistä ajoista on jäljellä vielä perustukset hallintorakennuksiin ja kirkkoon. Ja merkkinä yhä tänä päivänä tuolla on sitten iso valkoinen risti. Vuonna 1300 tämä piispanistui siirtyi sitten tuomiokirkolle. Ennen vanhaa tähän on päässyt ihan isoillakin laivoilla, nimittäin maan kohoaminen on vaikuttanut sen, että meriveden pinta oli huomattavasti korkeammalla silloin. Mennään katsomaan itse Koroista. Nyt olemme Koroisilla ja tältä Koroisilta näyttää, kun katsoo Turun kaupungin keskustan suuntaan. Ensimmäinen asia, jonka haluan sanoa pitkäperjantain sanomasta, on se, että pitkäperjantaina tappio kääntyy voitoksi. Yksi sellainen vanhan testamentin profeetta, jolla usein kävi niin, on Joona. Jumala käski Joonaan mennä Niiniveen-nimiseen kaupunkiin saarnaamaan parannusta ja saarnaamaan, että se kaupunki tuhoutuu, jos ei ihmiset tee parannusta. Ja Joona päätti, että hän ei tuommoista tehtävää ota vastaan, vaan lähtee ihan päinvastaiseen suuntaan ja lähti merimatkalle karkuun Jumala. Tuli myrsky, Joona heitettiin laidan ylitte, ihan katastrofaalinen tilanne, joka paheni siitä, että meripeto tuli ja nappasi Joonaa. Mutta lopulta meripeto sylkäsi Joonaan kuivalle maalle ja hän pelastui. Tappio muuttui voitoksi. Risti on juuri tällainen. Se muuttaa epäonnistumisen voitoksi. Ristiin naulitseminen oli nöyryyttävä ja inhottava hidas tapa kuolla. Teloitustavan ideana oli ihmisen julkinen häpäisy, jossa tuskat olivat kaikkien kamalaa katseltavaa. Kuolemaan tuomittu ruoskittiin ensin oikein kunnolla ja pakotettiin sen jälkeen itse kantamaan ristiään. Ristillä riippuessaan ihminen kuoli usein verenvuotoon, hapenpuutteeseen tai sydämen pettämiseen. Ristin naulitseminen oli täydellinen häpeä ja kärsimys. Ja juuri siinä oli voitto. Ristillä kuollessaan Jeesus kärsi sinun syntiesi tähden, sinun puolestasi rangaistuksen, jonka sinun olisi kuulunut kärsiä. Ristillä toteutui täydellinen syntiesi sovitus. Näin sinun ei enää tarvitse kärsiä synneistäsi rangaistusta. Ristillä täydellinen epäonnistuminen kääntyi täydelliseksi voitoksi. Risti muuttaa tämän elämäsi tappiot lopulta voitoiksi. Toinen asia pitkäperjantaihin liittyen, jonka haluan tuoda esiin, on se, että risti on rakkautta. Risti on rakkauden osoitus Jumalalta sinua kohtaan. Roomalaiskirjassa Paavali kirjoittaa, että hän ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan kaikkien meidän puolestamme. Se kertoo jotain siitä Jumalan rakkaudesta, että Jumala rakasti meitä ristille saakka. Mietipä sitä lahjaa, jonka Jumala antoi. Lahja oli oma poika. Olisiko Jumala voinut antaa jotain vielä mahtavampaa, vielä suurempaa kuin oman poikansa uhriksi? Ei. Ja oman poikansa hän antoi rakkaudesta sinua kohtaan. Ja sitä rakkautta ei himmennä se, että oma poika joutui mitä hirmuisempaan ristin kuolemaan. Nimenomaan sillä hän osoitti, mitä hurjinta rakkautta sinua kohtaan. Jumala ei säästänyt omaa poikaansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan kaikkien meidän puolestamme. Myös tämän Raamatun kohdan kolme viimeistä sanaa kertoo jotakin tästä rakkaudesta. Kaikkien meidän puolestamme. Huomaa, että sinäkin kuulut näihin kaikkiin, et voi
itseäsi siitä joukosta ulos. Ja kun kaikkien puolesta on kuoltu, niin siihen kytkeytyy ihan nekin, jotka on ollut ihan meidän mielestä kamalan pahoja, syntisiä. Ja sitten toisaalta ne, jotka meidän mielestämme on ollut vähän parempia. Ei ole erotusta, kun sanotaan kaikki. Eli se kertoo sitä, että sinun tekosi, sinun hengellinen elämäsi ja pärjäämisesi siinä ei ole ollut este tai myöskään suositus siihen, että Kristus kuoli sinun puolestasi, koska hän kuoli kaikkien meidän puolesta ilman meidän omaa ansiota. Se on valtava rakkauden osoitus meitä kohtaan. Eli ristillä Jumala osoitti valtavalla tavalla sen, miten paljon hän rakastaa sinua. Hän uhrasi omaa poikansa sinun puolestasi. Hän ei säästänyt omaa poikansakaan, vaan antoi hänet kuolemaan. Kaikki